pidetään San Francisco. Tietoinen Terry Esimeron. Ja esitellään neljännen ottelun sarjasarja. Punaisessa kulmauksessa numero 3. Meillä on siniset housut valkoisilla raidoilla. Hänen ottelulistansa on 71 ottelua, joista 9 voittoa, 3 tyrmäyksellä. Tappioita on 59 ja tasa on päättynyt 2. Hän on Latviasta, Dipan Kron, Latvia, Riga. Hän on Lucky Jevgenis Andriens. Ja sinisessä kulmauksessa on Blue Connor. Hän on mustat housut, jossa kultaisia raikoja. Hänen ottelulistansa on 32 ottelua, plus 24 voittoa. 15 on tyrmäyksellä, tapioilla 6. 1 tasa. Edessä kunnituksessa hän painoi 82,8 kiloa. Ja hän tulee Ylihärmästä.
facciamo se l'otto l'ora. Oh!
Piazza. Ja näin. Tuomari ollaan antaneet pisteet seuraavalle laitokselle. The judges are up to the points as following. Jere Kamminen 65-54. Santeri Kamminen 65-54. Arto Kiela 65-54. 64. Meillä on yksi meille tuomio. We have unanimous decision. Voittaa. Hyvät naiset ja herrat, Juho Maakoja!